Tervetuloa Miikan kamerapajan ensimmäiseen ja viimeiseen jaksoon. Tänään meillä on aiheena kotitekoinen tämmönen kameratuki, joka on tarkoitettu järjestelmäkameroille parantaakseen järjestelmäkameroiden videokäytettävyyttä tai käytettävyyttä videokuvauksessa. Kyseessä on, itse asiassa antaa Miikan ihan itsensä kertoa tästä hieman. Kiitos. Kyseessä on tällainen kokoon taitettava malli. Kuten näette, se menee aika pieneen kokoon, mahtuu matkalaukkuun tai ehkä jopa laukkuun. Avaamalla tämän rigi saadaan auki. Näin. Ja sitten vielä kiristetään tarvittavat kiristimet ja heitetään teline olalle. Näin. Siihen ei mennyt kauaa aikaa. Kuten näette, takana oleva vastapaino hieman keventää käsille tulevaa rasitusta ja samalla vakauttaa massallansa tätä kameraa. Tää on hiekkapuhallettua alumiinia koko runko, eli aika jämäkkää ja aika kevyttä. Lisäksi kun tästä irrottaa tämän yhden ruuvin, niin tästä saa tällaisen kevyemmän mallin. Käännetään kahva toisinpäin. Saadaan ville- ja skeittivideoita varten sopiva rigi. Ja nyt katsojapalautteeseen.